No niin, tänään me ollaan eShopin varastolla. EShopFirst tarjoaa brändien verkkokaupoille edullista varastotilaa. Meidän varastot muodostuu yhteiskäyttöisistä palveluvarastoista ja premium-tason varastoista, joissa asiakkaiden tuotteille on omat dedikoidut ja lukittavat tilat. Palveluvarastossa asiakkaan käytössä on valittuun varastokokoon sidottu hyllymäärä. Hyllyjen lisäksi asiakkaiden suurikokoisia tai suurimääräisiä tuotteita voidaan säilyttää lavapaikoilla. Tässä on esimerkkinä eShopin varastohylly, johon teidän tuotteet voidaan täyttää. Yhteen eShopin hyllyyn mahtuu keskimäärin noin 20 eri tuotetta ja tuotteet viedään levylle joko myyntipakkauksissa tai erillisissä pahvisissa tai muissa hyllylaatikoissa. Jokaisen tuotteen paikka koordinaatistossa syötetään asiakkaan tai eShopin järjestelmiin yhdessä sovitulla tavalla. Meidän tavoite on täyttää asiakkaan vuokraama tila aina niin täydellisesti, jopa nihilistisesti, ettei asiakas maksa ikinä tyhjästä tilasta. Mikäli tilan tarve muuttuu, me pystytään skaalaamaan varastoratkaisua nopeasti ylös tai alaspäin. Seuraavassa käydään läpi varaston erilaiset tilavaihtoehdot. Eli tässä on esiteltynä nyt EShopFirstin varaston erilaiset varastokoot. Meiltä löytyvä pieni varastokoko on XS-kokoinen 5 neliömetrin varasto, johon mahtuu noin 100 tuoteriviä. Ja hinta on erittäin edullinen, 149 € kuukaudessa. Ja tästä sitten löytyy noin 5-10 neliön välein suurempia tiloja. Ja tuossa tuotemääräsarakkeessa on noin suunnilleen se määrä tuotteita, mitä kyseiseen tilaan sitten mahtuu. Sen lisäksi, että tuotteet ovat hyllyssä, niitä voidaan säilyttää myös avoilla. No mitä varastotilan kuukausimaksu sitten sisältää, eli luonnollisesti varastotilan EShopFirstin palveluvarastossa, hyllyt ja muut varastorakenteet, säilytykseen tarvittavat säilytyslaatikot, valaistuksen, sähköt, siivouksen, 24 tunnin vartioinnin ja Exclusive-tiloissa on asiakkaalle oma lukittava tila. Lisäksi kuukausivuokra sisältää kaupan päälle yhtä paljon yhteiskäyttötiloja, joihin kuuluu muun muassa pick and pack-tilat, erilaiset keräilylinjat, tavarantoimitusten vastaanoton sekä lähetysten yhteiskäyttötilat, näihin yhteistiloihin liittyvät rakenteet ja valaistukset ja sähkö- ja siivouskulut. EShopFirstin asiakkaiden tilat ovat siis todella edulliset ja vuokrattava varasto on huomattavasti suuremmat. Lisäksi eShopin varasto on virallinen elintarviketila. Me halutaan olla verkkokauppiaillemme paras varastointikumppani ja me muun muassa pyritään sujuvoittamaan päämiestemme toimistoväen ja varaston yhteispelin. Vuokraajan on esimerkiksi mahdollista vierailla omassa tilassaan varaston aukioloaikoina muun muassa laadun tarkastusta tai vaikkapa omaa inventointia varten. Lisäksi varastovuokra sisältää aina EShopFirstin noutopisteen käytön, joka mahdollistaa verkkokaupan kuluttaja-asiakkaille reaaliaikaisen tilausten noudon, päämiestemme noudot omaan käyttöön tai vaikkapa Voltin tai muiden lähikuljetusten käytön varastomme toiminta-alueella. Tervetuloa EShopFirstin asiakkaaksi!